Kuvittele tämä tilanne. On helmikuun 14. päivä, vuosi 2018. Aurinko paistaa Floridan Parklandissa. Ilma on lämmin. Kaikki on juuri niin kuin pitääkin. Ilmassa leijuu rakkaus. Käytävät ovat täynnä vaaleanpunaisia ilmapalloja, suklaarasioita ja teinien välistä kikatusta. Se on päivä, jolloin kenenkään ei pitäisi pelätä. Päivä, jolloin pahimman asian pitäisi olla sydänsuru tai se, ettei ihastuksesi katsonut sinuun ruokalassa. Mutta kello 14.19 kaikki muuttuu. Yksi musta Uber-auto pysähtyy Marjorie Stoneman Douglasin lukion eteen. Autosta nousee nuori mies. Hänellä on päällään viininpunainen paita, mustat housut, lippalakki ja kädessään hänellä on musta kiväärikotelo. Hän näyttää määrätietoiselta. Kukaan ei pysäytä häntä. Kukaan ei kysy, mitä kotelossa on. Hän kävelee suoraan kohti rakennusta numero 1200. Tämä on paikka, jossa fuksit opiskelevat. Paikka, jossa nuorimmat oppilaat ovat. Hän avaa oven. Hän astuu sisään portaikkoon ja siellä, hiljaisuudessa, hän avaa kotelon. Hän ei ota esiin soitinta. Hän ei ota esiin urheiluvälineitä. Hän ottaa esiin AR-15 puoliautomaattikiväärin. Hän lataa sen ja hän alkaa kävellä. Tämä ei ole kauhuelokuva. Tämä on totta. Ja se, mitä tapahtuu seuraavan 6 minuutin aikana, tulee muuttamaan Amerikan historian. Mutta ennen kuin menemme siihen, sinun täytyy ymmärtää yksi asia. Tämä ei ollut salama kirkkaalta taivaalta. Tämä oli myrsky, jota olimme katselleet jo vuosia. Ja silti me annoimme sen iskeä. Kun ensimmäiset laukaukset kajahtivat käytävällä, oppilaat eivät edes tajunneet pelätä. Tiedätkö miksi? Koska he luulivat sitä ilotulitukseksi tai ilmapallojen poksahteluksi. Olihan ystävän päivä. Opettajat sanoivat oppilaille, älkää huoliko, se on varmaan vain joku pila. Mutta sitten palohälytys alkoi soida, savua. Mutta se ei ollut tulipalon savua, se oli ruudin savua. Kiväärin piippu oli niin kuuma ja se ampui niin nopeasti, että ruudin savu laukaisi rakennuksen palovaroittimet. Ja tämä oli se hetki, jolloin tragedia muuttui teurastukseksi. Koska palohälytyksen takia oppilaat tekivät juuri niin kuin heille oli opetettu. He tulvivat ulos luokkahuoneista, käytäville, suoraan tulilinjalle. Kuvittele se paniikki. Satoja nuoria ahtaassa käytävässä ja yksi mies, joka kävelee rauhallisesti ja vetää liipaisimesta yhä uudelleen. Hän ei tähtää kehenkään erityisesti. Hän tähtää kaikkiin. Hän tähtää tulevaisuuteen. Ensimmäisessä kerroksessa 11 ihmistä kuoli alle 2 minuutissa. 11. Heidän joukossaan oli jalkapallovalmentaja Aaron Face. Mies, joka teki päätöksen sekunnin murto-osassa. Hän näki piipun, hän näki oppilaat ja hän hyppäsi eteen. Hän otti luodit vastaan omalla kehollaan suojellakseen lapsia. Hän kuoli sankarina. Mutta sankaruus ei pysäytä luoteja ja ampuja jatkoi matkaansa. Hän nousee toiseen kerrokseen. Mutta täällä tapahtuu jotain outoa. Hiljaisuus. Toisen kerroksen oppilaat olivat kuulleet äänet alhaalta. He olivat tajunneet, ettei tämä ole harjoitus. He olivat piiloutuneet, sammuttaneet valot, teipanneet paperia ovien ikkunoihin. He olivat hiiren hiljaa. Ampuja käveli tyhjää käytävää pitkin. Hän yritti avata ovia, lukossa. Hän tähtäsi ikkunoihin. Mutta hän ei nähnyt ketään, joten hän jatkoi matkaa 3. kerrokseen. Ja tässä kohtaa tarina muuttuu vieläkin synkemmäksi, sillä 3. kerroksessa ihmiset olivat loukussa. Palohälytyksen takia ovet olivat lukkiutuneet automaattisesti tietyllä tavalla. Oppilaat ja opettajat olivat pakkautuneet käytäville, eivätkä päässeet takaisin luokkiin tarpeeksi nopeasti. Scott Beagle, maantiedon opettaja. Hän piti luokkansa ovea auki, jotta paniikissa olevat oppilaat pääsisivät turvaan. Hän viittoi heitä sisään. Tulkaa, nopeasti, sisään. Hän pelasti 10 henkiä. Mutta kun ampuja kääntyi kulman takaa,
Scott oli edelleen ovella. Hän ei ehtinyt. Hän kuoli siinä, luokkaansa kynnyksellä. Mutta pysähdytään hetkeksi. Tämä on se kohta, jossa veri alkaa kiehua. Sillä samalla kun lapset juoksivat henkeensä edestä sisällä, samalla kun opettajat uhrasivat itsensä, mitä teki apu? Mitä tekivät ne, joiden ainoa tehtävä oli suojella? Koulun oma turvallisuuspoliisi Scott Peterson. Hän oli aseistettu. Hän oli paikalla. Hän kuuli laukaukset. Hän tiesi tarkalleen, missä ampuja oli. Rakennuksessa 1200. Mutta astuiko hän sisään? Haastoiko hän ampujan? Ei. Hän jäi ulos. Hän seisoi betonipilarin takana, radio kädessään, ja varoitti muita pysymään poissa. Hän seisoi siinä minuutin, 2 minuuttia, 4 minuuttia. Hän seisoi siinä koko sen ajan, kun 3. kerroksen käytävä muuttui sotatantereeksi. Miksi? Pelko? Ehkä. Mutta kun me puhumme Parklandista, me emme voi puhua vain ampujasta. Meidän on puhuttava siitä hiljaisuudesta, joka mahdollisti äänet. Ja se ei lopu tähän. Jos kelaamme nauhaa taaksepäin, näemme jotain vieläkin järkyttävämpää. Tämä ei tullut yllätyksenä kenellekään. Tekijä, Nikolas Cruz. Hän oli kävelevä punainen lippu. Tiesitkö, että poliisi oli käynyt hänen kotonaan 39 kertaa ennen tätä päivää? 39 kertaa. Naapurit pelkäsivät häntä. Hän oli julkaissut kuvia aseistaan Instagramissa. Hän oli viilellyt itseään. Hän oli uhannut tappaa ihmisiä. Ja kaikkein pahin. Vain 5 kuukautta ennen verilöylyä joku oli ilmoittanut hänestä FBI:lle. Eräs YouTube-käyttäjä oli nähnyt kommentin videossaan. Kommentti kuului: "Minusta tulee ammattimainen kouluampuja." Käyttäjänimi oli Nikolas Cruz. Tämä ilmoitettiin FBI:lle. Ja mitä FBI teki? Ei mitään. He sulkivat jutun. He eivät yhdistäneet pisteitä. Järjestelmä ei vain pettänyt. Järjestelmä suorastaan levitti punaisen maton tälle hirviölle. Takaisin kouluun. 6 minuuttia on kulunut. Ampuja on ampunut yli 150 laukausta. 17 kuollutta. 17 haavoittunutta. Sitten hän tekee jotain, mikä paljastaa hänen mielensä täydellisen pimeyden. Hänen aseensa jumittuu. Tai ehkä hän vain päättää, että nyt riittää. Hän laskee kiväärin portaiden tasanteelle. Hän heittää pois liiminsä. Ja hän tekee jotain, mitä kukaan ei odota. Hän liittyy pakenevien oppilaiden joukkoon. Hän sulautuu massaan. Hän on vain yksi pelokas teini muiden joukossa. Kukaan ei katso häntä kahdesti. Poliisit juoksevat häntä vastaan kohti koulua, etsien ampujaa. Ja ampuja kävelee heidän ohitseen, ulos turvaan. Hän kävelee pois rikospaikalta, jonka hän itse loi. Ja minne hän menee? Meneekö hän piiloon? Ei. Hän kävelee Walmartiin. Hän ostaa sieltä juoman. Hän menee Subwayhin. Hän istuu alas, kuin mitään ei olisi tapahtunut. Hän katselee kaaosta kaukaa, siemaillen juomaansa. Tämä on se kuva, joka sinun pitäisi pitää mielessäsi. Mies, joka on juuri lopettanut 17 ihmisen elämän, istuu pikaruokalassa ja miettii, mitä söisi seuraavaksi. Se on pahuuden arkipäiväisyyttä puhtaimmillaan. Hän jäi kiinni vasta myöhemmin. Yksi tarkkaavainen poliisi tunnisti hänet kadulla hänen vaatteidensa perusteella. Hänet pidätettiin ilman vastarintaa, mutta vahinko oli jo tehty. Oikeudenkäynti, se oli oma lukunsa. Monet odottivat kuolemantuomiota. Floridassa se on mahdollista. Mutta puolustus vetoili hänen vaikeaan lapsuuteensa, hänen aivovaurioihinsa, siihen, että hänen äitinsä käytti päihteitä raskauden aikana. He maalasivat kuvan rikkinäisestä pojasta, joka oli järjestelmän uhri. Ja se toimi. Osa valamiehistöstä ei suostunut antamaan kuolemantuomiota. Hänet tuomittiin elinkautiseen vankeuteen ilman mahdollisuutta vapautumiseen. Monille omaisille tämä oli viimeinen isku vasten kasvoja. Hän saa elää. Hän saa hengittää. Hän saa syödä, kun taas heidän lapsensa ovat mullan alla.
Mutta Parklandin tarina ei pääty tuomioon. Se ei pääty hautajaisiin. Koska oppilaat, ne jotka selvisivät, he eivät jääneet hiljaa. He nousivat barrikaadeille. March for our lives. Heistä tuli kasvoja liikkeelle, joka vaati muutosta aselakeihin. He käänsivät tuskansa voimaksi. Emma Gonzalez, David Hogg. He katsoivat poliitikkoja silmiin ja sanoivat, hävetkää. Se oli hetki, jolloin uhrit kieltäytyivät olemasta uhreja. Mutta tässä on se asia, jota kukaan ei halua ääneen myöntää. Ja tämä on se twisti, joka saa ihon kananlihalle. Me syytämme ampujaa. Me syytämme aselakeja. Me syytämme poliisia, joka seisoi ulkona. Mutta on yksi syyllinen, jota me emme koskaan katso peilistä. Tiesitkö, että Nicholas Cruz tutki aiempia kouluampumisia pakkomielteisesti? Hän opiskeli Columbinea. Hän opiskeli Virginia Techia. Hän tiesi tarkalleen, miten maksimoida uhriluku, mutta hän tiesi myös jotain muuta. Hän tiesi, miten media toimii. Hän tiesi, että jos hän tekee tämän tarpeeksi isosti, hänestä tulee kuolematon. Hän kuvasi itsestään videoita ennen tekoa. Videoita, joissa hän sanoi, kun näette minut uutisissa, tulette tietämään kuka olen. Hän puhui faneistaan. Hän puhui perinnöstään. Ja me annoimme hänelle juuri sen, mitä hän halusi. Me teimme hänestä kuuluisan. Me toistimme hänen nimeään uutisissa päiväkausia ja analysoimme hänen jokaista liikettään. Me teimme hänestä hirviön, kyllä. Mutta samalla me teimme hänestä tähden pimeässä maailmassa, jossa muut syrjäytyneet nuoret miehet katsovat häntä ylöspäin. Parkland ei ollut vain tragedia. Se oli teatteriesitys, jonka hän ohjasi, ja me kaikki näyttelimme osamme täydellisesti. Kun katsot ystävänpäivänä vaaleanpunaista sydäntä, älä mieti vain rakkautta. Mieti sitä, kuinka ohut raja on turvallisuuden ja täydellisen kaaoksen välillä. Mieti sitä poikaa, joka istuu juuri nyt sellissä ja hymyilee, koska me puhumme hänestä edelleen. Mieti sitä, että seuraava Nicholas Cruz istuu ehkä tällä hetkellä huoneessaan, katsoo tätä samaa videota ja tekee muistiinpanoja, koska historia ei vain toista itseään, se oppii itsestään. Ja se on ajatus, jonka pitäisi pitää sinut hereillä ensi yönä. Haluatko kuulla lisää tapauksista, joissa järjestelmä petti täydellisesti? Tai ehkä haluat tietää, mitä tapahtui niille sadoille puheluille, joita poliisi jätti huomioimatta? Kerro kommenteissa. Ja muista, pysy turvassa. Tai ainakin yritä.